Tervetuloa Energiasiirtymä tänään kurssin pariin. Maailma on melkoisessa myllerryksessä ja energiasiirtymä oikeastaan koko maailmanlaajuudessaan on täydessä vauhdissa. Tämä kurssi on luotu sitä varten, että kurssin käynyt henkilö pystyisi tietämään, että miten Suomessa energia tuotetaan nyt ja lähitulevaisuudessa. Suomessahan rakennemuutos on melkoinen. Fossiilisista polttoaineista ollaan siirtymässä yhä enenevissä määrin sääriippuvaiseen energiantuotantoon. Tietysti isona ajurina se, että halutaan hillitä ilmastonmuutosta. Oppimistavoitteena tällä kurssilla on siis saada sellainen peruskäsitys siitä, että miten energiaa tuotetaan Suomessa tällä hetkellä ja mihin suuntaan me ollaan menossa. Kurssi on jaettu 5 osioon. Aluksi käydään energiasiirtymän ja energiatekniikan peruskäsitteitä läpi. Sen jälkeen puhutaan sähkön tuotannosta Suomessa. Sen jälkeen siirrytään sähkön siirtoon ja varastointiin, jota seuraa lämmön tuotanto ja kulutus. Ja viimeisessä 5. osiossa luodaan katsaus sitten tulevaan, että minkälaisia asioita meidän lähitulevaisuudessa tulee tapahtumaan. Kurssi koostuu monipuolisista materiaaleista, eli tässä on perinteisiä luentokalvoja, johon on lisätty erilaisia aktiviteetteja kertaamaan vähän juuri äsken läpikäymiänne asioita. Lisäksi tässä on runsaasti erilaisia podcasteja, erilaisia monivalintatehtäviä ja videokokonaisuuksia linkitettynä. Kurssi on itsenäisesti suoritettava aika- ja paikkaan sitomaton kokonaisuus ja kurssisisällöstä suurin osa siihen liitetyistä aineistoista on sellaisia, mitkä pystyy tekemään mobiililaitteella. Perusajatus on se, että voisi tätä kurssia käydä esimerkiksi kahvitauolla tai työmatkalla, kuntosalilla, ihan missä tilanteessa hyvänsä. Mahdollisimman selkeä, matalan kynnyksen, helppokäyttöinen kurssi teille. Energiasiirtymä tänään kurssi sopii oikeastaan kaikille. Tiesit energiasta jotain tai et mitään, voit ihan hyvin aloittaa kurssin käymisen. Tämä sopii henkilölle, joilla on kiinnostus tai tarve saada sellainen yleiskäsitys energiatuotannosta ja kulutuksesta Suomessa, sähkömarkkinoista ja pieni kurkkaus tulevaisuuteen. Kurssilla ei siis ole mitään esitietovaatimuksia. Toivottavasti viihdytte kurssin parissa ja palautetta saa tietysti antaa.